siitä pojaksi sitten pistää jo ensimmäisen teppoa. Toinen kalasukkelee tuosta ja toinen kurkentee ohjailee ja vaihtelee vaihteita. Eli tuolla tuon toinen jalkasta tuolla sisällä, sillä tuolla pikku polo tosiaan tehtiin ja sitten toinen jalka tuolla sivutapilla. Ja vetää tosiaan tuolla ponristimänä tyylinen, eli one leg tyylinen ja siinä jo vaihtelee appari kuskilla. Näitäkään ei sitten kannata kokeilla tuossa kylän raitilla. Ei se poliisi sitä välttämättä tykkää, jos takkipäällä ajellaan. Näin se tässä heittää jalan korvien yli ja hypätään tuohon takkipäälle istuskelemaan sen kunnolla ja sitten heitetään jälleen keula pystyyn ja tuolla yhdellä jalalla taiteellaan tuonne sivukapille ja pyöritellään tuommoista voisi sanoa balettia tai jäätanssia tai melkein joku seuraa siellä tanssia taitoluistelua. Poikien temppuilua, niin kannattaa käydä katsomaan lisää poikien YouTube-sivulta, ja se löytyy siis Wild Riders Team-nimellä. Ja pojatkin löytyy tuon tolpa, pitää kiertää. Kaikki vaan kolahtas, se hyvä on. Näin sieltä heitetään vähän leveämpää haaraa, se on yhdellä jalalla seisoin tuolla katolla sisällä. Tietääkö tuo jalkojen heiluttelu ja potkiminen sitä, että kohta on kaveri tuosta sarvien yli mäkeen ja näin sieltä kipataan.